Voi saatana! Heti alkuun! Niin kun saa vähäkään rauhaa! Mä en tiedä. Lekturi! Näitä mä en varmaan tarvii. I win! Siellä! Voi nyt! Mene imemään munaa! Ei perkele, tää on tää paikka. Hetkinen. Jes! Lähti. Nyt mulla on se ongelma, että mehinkään mä takaisin päin. Hello? Raavas. Päivä. Hei siellä! Musta tuntuu, että se näkee mun siellä. Ja nyt se sitten säikähtää. Aiot sä liikkua? Ihan niinku jonnekin suuntaan vaikka, että... Jet vai? No okei. Okay. Anteeks, pitäis vähän jo enää uskalla. Osaat siihen liikkuu? Muuta vielä. Okei, okay, umpikuja. Hello. Niin. Anteeks, mitä sinä teet? Minä voitin. Baby! Hetkinen. Jaa, vai. Joo, liiku siellä rasiitun ikävän. Toinen! Ei, tähän voisi laittaa quick save. Hello? Anyone here? Ei ole! Fuck you! En tule. Ja taas! Vitun näitä sähköseiniä oli. Quick save. Gate A! Hetkinen, tarkoittaaks tää? Hetkinen. Pelottava nauru. Hei! Tää tarkoittaa varmaan hyvää. Ai. Yes! Hetkinen. Ei. Ei. Moi!
Mites sulla menee? Justi sanoi. SCP-1-7-4-7-1-4. Surmus. Mä en saa mitään selvää tästä tekstistä. Jaha, ja... Tää on tänne, joo, hei, hei, joo. Joo, naura vaan säätä. Velas! You know too much to let them get you. You're coming with us. Okay. Mä en käyttänyt huijauskoodia ja päästyt tuossa tää Radical Lairdin maailmaa. Sitten sinne tehtävät kohdalle SCP-1056 kaikkea muuta. Ja Optan G-Card Omega ja kaikkea mukavaa. Joo, mutta mukavaa päästä tämän pelin loppuun. Tykätkää, tilatkaa ja no, en mä tiedä. No mutta tykätkää, tilatkaa. Nähdään seuraavaksi.